Okay, welcome to the American Aaron Hakso English School. Tervetuloa Aaron Hakso Englannin kouluun. Nice to see you all here today. Kiva nähdä, että niin moni on päässyt tänne mukaan. My name is Aaron Hakso, the third son of Lauri and Karina Hakso. Nimeni on Aaron Hakso, Lauri ja Karina Hakso kolmas lapsi. I have taught English and a little bit of Finnish in Finland for almost 30 years. Olen opettanut englantia ja vähän suomeakin lähes 30 vuotta täällä Suomessa. Jos teille tulee kysymyksiä, jos tämä linja pätkii, laittakaa kommenttia laatikkoon. Post your questions. I will look at them in the end. If the line is bad, stay with us. Jos pätkii, pysykää mukana. Olen rakentamassa teille virtuaalista kielikoulua, a virtual school. It uses artificial intelligence, videos, Google Translate, Teams meetings, so that you can learn up to 2,000 words. Käytetään tässä niin sanottua tekoälyä, Google-kääntäjä ja Teams-tapaamisia. Kaikki, että voit oppia 2000 sanaa. Minkälaisia kokemuksia teillä oli englannin opiskelussa? What kind of experiences did you have with learning English at school? Löikö englannin opettaja karttakepillä vai haukkuko hänet sinut tyhmäksi? Did your English teacher hit you with a stick? Or just call you stupid? Or did he give you chocolates? Tai antoiko sun englannin opettaja suklaata? Minun uusi kielikoulu avaa uuden tien. Avaa silmät ja korvat kuuntelemaan, kuulemaan, miten helppo englannin opiskelu on. My new school will be interesting, fascinating. It will open your eyes and ears to see how easy it is. Käyttämällä tekoälyä ja uutta teknologiaa, kuten teidän presidentti kehotti, mennään eteenpäin. Using artificial intelligence and new technology, like your president said, we will move on forward. We must go on. It is so interesting that I know you will tell everybody about it. Tämä on niin mielenkiintoinen koulu. Anteeksi, kun tuo oli poissa. Voi hyvänen aika teidän kanssa. No niin, nyt te näette minua. Mutta kuulitte, mitä sanoin tuossa äsken. You heard me what I said. Tämä koulu on mielenkiintoinen. Ja nyt mennään tämän koulun sivuille. Anteeksi kauheasti. Mä oon tietotekniikan nero. I am a genius at these computer games. Okay, let's go to the website where the school exists. Mennään tänne kielikoulun sivulle, missä se sijaitsee. Ensin pannaan tuo vähän pienemmälle tuosta. Tuonne nurkkaan. Noin, tuonne pienemmäksi. Minä olen pieni ja koulu on iso. I am small and the school is big. Now I will show you how the school works. Nyt näytän, miten tämä koulu toimii. Sinäkin voit oppia uuden kielen. You can learn a new language. Tämän koulun sivut on linkissä alla. The pages are in the link below.
Tervetuloa opiskelemaan englantia. Tässä koulussa opimme kaikki tärkeimmät asiat. Welcome to my school. Here we will learn all the important things. Ja tässä tulee tekoäly. Kuuntele tarkasti. Avataan tämä video. Here comes the artificial intelligence. Let's listen to these few little stories here. We will listen to a story of 8 people who want to come to Finland, who have come to Finland. Kuunnellaan tarina, missä 8 henkilöä ovat tulleet Suomeen. Hyvää huomenta ja tervetuloa. Good morning and welcome. Astu sisään. Come on in. Ota kuppi kahvia. Take a cup of coffee. School starts soon. Koulu alkaa kohta. Hello. Welcome to the Aaron Haxo Language School. My name is Lena Niemela. I am the course director at the school. I will show you around so you can see the classrooms, gym, swimming pool, and cafeteria. On behalf of Mr. Haxo and everyone else, I wish you all a warm welcome. Hello, my name is George Jarvinen from Michigan. My grandfather, Johannes, moved from Finland to the US in the 1920s. He worked in the copper mines. My dad found the last will and testament that had been lost, and Johannes had given a part of his farm to me. Good afternoon. My name is Arthur Lewis. Please call me Mr. Lewis. I started my company in Britain 10 years ago. We manufacture a filter for power plants that turns CO2s into gold. We have offices in most European countries. I want to live and retire in Finland. Hi, my name is Jessica Smith. Age 34 from southern England. I think it was the grandson. I want to learn Finnish and really enjoy life. We will build a sauna by a lake. Hello, my name is Billy Brooks. You can call me Bill. I am 7 years old. I don't like living here. It is too cold. San Francisco was so awesome. We would always play on the beach after school. Dad said... Okay. That's part of the video. Tuossa on tuo esittelyvideo. Voitte katsoa sen itse sitten. Ja täällä on, alla on sama tarina. The same story is in English in slow motion. Kuunnellaan hetki sitä. Alla on hidastettuna. Onko tämä helpompi? Hello. Welcome to the Aaron Haxo Language School. Offices in most European countries. I want to live and retire in Finland. Hi, my name is Jessica Smith, age 34 from southern England. I think it was the rain, maybe the fog. Maybe even the green moss growing on everything. Ja on täällä vielä. Hei. Suomeksi. Tervetuloa Aaron Haxo'n kadonneen viimeisen testamentin ja Johannes oli antanut osan maatilasta. On niin puhdas, mukava ja siisti. Paras. Opiskelen insinööriksi. Puhun useita kieliä, joten suomen kielen oppiminen ei ole vaikeaa. Tässä. Ja kaikissa tulevissa videoissa on tarinat näistä henkilöistä. The stories in the future will have these stories of these characters in English and Finnish and the text in English and Finnish. Tässä on teksti suomeksi ja englanniksi. And
Kurssi etenee sillä tavalla, että on viikko aikaa katsoa uudet videot, lukea, kuunnella ja tehdä kappaleen tehtävät. Viikon väliin on Teamsissa 45 minuutin yhteinen tuokio asian ympärillä. Pyydä kaverit mukaan. The school goes on forward in the evenings, or you have all week to do your homework, watch the video. And then every week we will have a 45-minute meeting on Teams. There are three groups, easy, medium, and hard. Kolme ryhmää, helppo, tavallinen ja haastava. Helppo ryhmä alkaa nyt tammikuussa, ja tavallinen kurssi alkaa helmikuussa. The easy course starts in January, and the medium one in February. Ja täällä on sitten, kuunnelkaa tänä iltana tämä video alusta loppuun ja tehkää tämä tehtävä tässä, että mistä päin George oli kotoisin ja siitä kysymyksiä riittää. And tämä on se runko. Täällä on sitten muita videoita, mitä voi katsoa. Here are some other videos that you can watch. Ja sitten mennään tuosta tuonne. Ja pannaan tuo ukon kuva vähän isommaksi. No niin. Ja tuosta siirretään tuonne noin. No niin. Ja seuraava keino, tapa, jolla opimme hyvin. Another way that we learn and have fun is this way. On tällä tavalla Google-kääntäjä kännykässä. Ja Google-kääntäjä, tässä kääntäjä, hetkinen, minne se meni. Otetaan Google-kääntäjä tästä. Ja sanot englanniksi. I like to eat chocolate ice cream. Haluan syödä suklaajäätelöä. Se oli aika hyvä ja aika tarkka. Että voi sanoa tänne englanniksi ja se kääntää suomeksi, tai sanoa suomeksi ja kääntää englanniksi. Ja sitten käydään pikku retki tuolla Amerikan puolella. Now we'll take a little trip to my hometown, to my home street or my home road, oma kotikujalle, jos tämä kaistalle riittää. Siirretään tuo sivuun. Otetaan tuolta tuo kiinni ja tuo auki. Tässä on minun kotikuja. This is my home driveway in America. Ja sitten käydään pikkuretki tuolla kujalla, katsotaan meidän maatilaa ja kerron muutaman tarinan. I will tell you a few stories about my home yard, home garden, my home farm. First we have to get the video down smaller. Siirretään tuo tuonne ja no niin, siinä on minun kotikuja. Ja kun tästä klikataan eteenpäin, tätä kujaa kävelin monta kertaa. I walked down this driveway many times.
I walked down this driveway many times. Kävelin tätä. Tuolla oikealla puolella on siskoni koti. On the right side is my sister's house. Ja tässä lähestyy meidän ensimmäistä maatilaa, isän ja äitin ensimmäinen maatila. This is my father's and mother's farm where I grew up. And over on the left is my home, where I grew up from 13 to 22 years of age. Vasemmalla keltainen talo, jossa kasvoin 13-22 vuotta. Ja tässä koulussa on nämä verkotehtävät ja viikon välein on Teams-tapaaminen. Do the lessons online and once a week there's a meeting on Times. On Teams. Onko Teams tuttu? Oletteko te käyttänyt Teams aikaisemmin? Have you used Teams before? You can use Teams, we can use Teams. Kerää porukka. Kerää ystävien kanssa, serkkujen kanssa, työpaikan kanssa. Get a team together with your own friends, workmates, schoolmates, cousins. Ja tässä on nyt tarjous. Se oli siinä videossa. Käykää ja katsokaa se video loppuun asti.